näitä asioita ratkaisee, niin on +1 kohtuullinen. Eli plussan puolella, mutta toi kelkan vastaanotto ei ollut ihan optimi. Eli se jotenkin sulki sen vaan pois kuviosta. Terävyys, se miten se tuolla seinällä itseään puolustaa, se on yksin, niin on +2 suuri ilman jäljellä hyökkäysalue. Eli se puolustaa itseään varmasti, eikä sinne ihan turha lähteä sinne seinälle koittamaan, että käytti siinä. Puolustushalu sama juttu. Se on suuri hillitty +2. Taisteluhalu +3 suuri. Se ei lopeta, se taisteluhalu siitä ei lopu. Ja sitä näkyy muuallakin kuin vaan leikissä. Hermorakenne, se on +1, hieman rauhaton. Se paineistuu pikkasen tässä testin aikana, mutta silti sillä on hyvä toimintakyky, niin se ja taisteluhalu, niin se on rumaisena ja sitten mennään. Temperamentti -2A, häiritsevä vilkas. Eli se olet kauhean yllättynyt tietysti. Eli se näkee liikaa ja liikaa ehtii havainnoimaan muutakin ympäristöä kuin se mikä tapahtuu. Paitsi aina silloin kun ollaan puolustuksella, niin silloin se ei näe mitään muuta kuin sen uhan. Tuossa seinässä kyllä se pari kertaa hajautti. Mä joudun hiukan liikauttamaan. Kovuus, se on hieman pehmeä, se peittää sen just tuolla temperamentilla. Joo, en mä oo mitään nähnyt. Se osaa sen peittää tosi hyvin. Kyllä se näkyy sit siinä, että tulee nämä takapakit ja kelkasulkemiset ja pimeässä huoneessa, niin siinä kohtaa kun tuli se räminä, niin niitä on ollutkaan kiva peittaa. Mutta sitten taas koko sitten. Mut luokse päästä olisi hyvä, että tuonne luokse päästävä avoin, jos ei peräti rinnuksille tunkiva. Mutta sitä ei tarvitse peljätä. Esimerkiksi hyökkäysten jälkeen, niin siihen sai mennä, jos oli reilu siinä kohtaa, että okei, homma ohi. Ja laukaus varma. Pluspiste 137, miinukset tuli tuosta temperamentista, se on niin vilkas. Ja loppupisteet 122.